Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Ulkoministeri Valtosellehan tuli tuo 80 työntekijän tällainen, sanotaanko, vetoomus, purkaus. Sen voi sanoa myöskin kritiikiksi tai jopa hyökkäykseksi. Mutta kun otetaan huomioon, että ulkoministeriössä on 2000 työntekijää, niin aika pieni joukkohan sen takana on. Mutta nyt on aika lailla selvinnyt, että tuossa joukolla on suorastaan hyvin läheiset suhteet tuohon entiseen ulkoministeriin, eli Pekka Haavistoon. Eli Pekka Haavistohan tässä nyt kulkee kaksilla rattailla, on olevinaan vähän sovitteleva ja näin poispäin, ja kuitenkin sitten laittaa tämmöistä, tämä on taustalla kuitenkin ja tällaisessa, sanotaan nyt kyllähän se tietynlainen hyökkäys on, koska siis siinä on niin kuin asia päinvastoin kuin se normaalisti on. Eli poliitikot ja johto siellä ulkoministeriössä antaa lausunnot ja tekee päätöksen, eikä että siellä tämän, niin kuin sanottu, että nämä on nuoremmasta päästä, niin että nämä työntekijät siellä ikään kuin yrittävät sanella, mikä on ulkoministeriön kanta mihinkin kysymykseen. Tässähän nyt oli vaan kysymys aika pienestä jutusta, eli toisin sanoen Suomi ei tähän ensimmäiseen julkilausumaan, joka tähän Gazan juttuun liittynyt, niin Suomi ei äänestänyt siihen, koska siinä ei riittävän selkeästi tätä Hamasin toimintaa kritisoitu tai tuotu sitten esille ja tuomittu. Ja sitten toiseen osallistuivat, kun siinä sitten tuli sen verran muutoksia. Nämä on nyt vaikeita asioita, koska tämä koko YK:han on nyt näiden, sanotaanko, näiden kehittyneiden, kehittyvien maiden hallussa ja hyvin voimakkaasti sillä tavalla, että siellä ei varsinaisesti niin kuin länsimailla ole paljon kansanan sijaa, kun puhutaan enemmistöstä. Koska jokaisella valtiolla siellä YK:ssa on se yksi äänioikeus ja sitten on onneksi tämä turvallisuusneuvosto, mutta sen päätökset ovat aika lailla merkityksettömiä näköjään. Se on kiinni näistä suurvalloista, että nytkin oli joku päätös taas turvallisuusneuvostossa tehty, mutta ei oikeastaan sillä ollut mitään seurauksia. Ei se päätös, no sen verran se antoi selkärankaa, että ilmeisesti Yhdysvallat ja Britannia uskalti lähteä sinne Jeminiin tuhoamaan näiden huttikapinallisten joitakin tukikohtia ja muita. Mutta kysymys on siitä, että kuinka pitkälle tämä homma menee, missä on sitten ne rajat, että tuskinpa Yhdysvallat ja Britannia nyt haluaa sinne Jemenin sisällissotaan yhdeksi osapuoleksi. Nämä on vaikeita, koska kaikkialla, missä mä tapaan ihmisiä, niin sanovat, että tämä maailma on ihan sekaisin, että joka puolella on kriisi. Mutta kukaan, mitä minä olen nyt näistä tavallista ihmistä, jotka seuraa siis vain tavallista mediaa, niin on hoksannut, että olisiko sillä Yhdysvaltain johdolla ja Bidenilla ja Bidenin hallinnolla jotakin vastuuta tai jotain tekemistä näiden konfliktien jatkuvan pahenemisen kanssa. Mutta sellaista tämä maailma on. Tässä on mielenkiintoista, että tosiaan kun mitä tahansa meidän uutisia tulee, niin ne on tosiaan sen CNN:n ja tämän roskalehti The Guardianin kaltaisista lähteistä. Ja ne on niin yksipuolisia, ettei kukaan, joka niitä vaan seuraa, niin voisi saada tasapuolista normaalia käsitystä missä maailmassa nytkin tapahtuu. Ei oikein mistään maailman kolkasta voi saada semmoista tasapuolista selkeää näkemystä. Ja se tulee esille sitten Suomen valtamedian kautta todellakin. Eli kyllä tämä on jotain hyvin surullista. Ja varsinkin se Ylen homma, kun veronmaksajien rahoille. Ja nyt monet ei niin kuin ymmärrä, että eihän tässä nyt kukaan ole sitä, jos siellä urheilua tulee ja jotain tämmöistä, niin ei kukaan varmasti nyt sitä ole sanonut, että sellaisia, jos sieltä tulee ihan asiallisia ohjelmia, että ne pitäisi lakkauttaa. Kysymys on siitä, että Yleen
on kasvanut ja kasvanut se rahojen käyttö siellä. Siellä on tavallaan piikki auki ja siellä tehdään mitä hölmöimpiä ohjelmia myös. Ja ennen kaikkea ne on poliittisesti värittäytynyt. Siis sehän näkee, että nämä sosiaaliliberaalit eli vasemmistolaiset ja SDP-laiset ja kunnon kommunistit ja kaikki, niin ne on tyytyväisiä Ylen tuota ohjelmia. Ei ne moiti ollenkaan. Niin kyllähän se täytyy olla niin, että silloin ne ohjelmat ovat heitä suosivia. Kyllä siis kokoomuksessa, kristillisdemokraateissa, perussuomalaisissa ja jonkun verran keskustalaisissakin, mutta siis keskustan oikein, on sellaista, että on tyytymättömiä Ylen ohjelmiin. Mutta siinä on se, että kokoomus yrittää nyt, kun se on hallituksen pääpuolue, pääministeripuolue, ja halutaan myöskin sitten Stubbista presidentti, ja näin, ja Stubbia pidetään tämmöisenä liberaalina, jossain mielessä jopa sosiaaliliberaalina, eli tavallaan vasemmistolaisena. Hän voi, siis amerikkalaisittain, Stubbihan on vasemmistolainen eikä oikeistolainen ollenkaan. Ei hän ole konservatiivi myöskään. Ja näin ollen niin tuo kokoomus yrittää sillä tavalla pitää tämän Ylen tyytyväisenä niin, että jatkaa tälle myöskin kokoomukselle suhteellisen positiivista linjaa. Sen on nähty. Eli Yle pääasiassa hyökkää perussuomalaisia kohtaan ja välillä vähän pilkkaa kristillisdemokraattejakin jossain, mutta kun kristillisdemokraatit ovat niin pieni ryhmä, niin ei sekään nyt ole. Se on melkein perussuomalaisten mollaamiseen mennyt, menee tuo koko Ylen suurin energia, jolla on seurauksena ollut vaan, että perussuomalaisten kannatus on kasvanut, että ei sekään nyt tietysti fiksua. Mutta se ongelma on siinä, että kun nämä uutiset antavat niin yksipuolisen kuvan, niin ihmisillä ei voi tulla semmoista oikeaa, selkeää kuvaa oikein mistään maailman tapahtumista. Ja siten suomalaisia tavallisia ihmisiä tavallaan johdetaan harhaan, eikä vaan tavallaan vaan johdetaan yksipuolisiin näkemyksiin. Ja se vaikuttaa sitten äänestyskäyttäytymiseen ja muuhun. Tämmöisessä maailmassa me olemme. Tilatkaa ihmeessä kanava, ollaan kuuntelulla, kommentoidaan ja peukutellaankin välillä. Kiitos. Hei hei.